Kato, kun ne sorsat ui tuolta. Niitä me ruokitaan. Mä otin vaan pikkupalan, te saatte nää. Ei voi jäädä, kun yhden leivän heittää, niin kaikki rupeaa kyllä. Kato nyt, kun ne tulee. Mistä ne tietää? En mä tiedä, ne vaan ruokikin täällä. Se on jännä. Keltasilmä. Tietää, että me ruokitaan niitä, kun ne rupee tuolta tuleen kaikki. Mistä ne tietää, että me ruokitaan, niin me kato kaikki seurset rupee tuleen. Mistä ne näkee, että me ruokitaan niitä? Simo, mistä ne näkee, että me ruokitaan? No ne tietää siitä, kun ne Mille kiinni? Me ruokitaan kuluja, kun sorsia vaan. Noita, mitkä tulee tuolta. Kattokaa, kun aika jännän näköistä. Ei vaan, ne kaikki tietää, että me ruokitaan nyt. Olli, kato nyt, ne kaikki rupeaa tulemaan tänne. Yhden leipäpala heitet, ne on koko säkki täällä. Luka, älä tipu. Jännä olisi pitänyt. Ne laskeutuu, ne lentää tuolla jännä. Eikö se aika jännä? Kato, miten hienon näköistä kanaa ne on. No niin, voi jättää pitänyt ostaa koko leipäkurssia. Siinäkö oli vai kuinka paljon? Täällä on yhtenä. Kohta ne alkaa kakkii meidän päälle. No älä tästä tuntuu. Ei saa antaa lokeille eikä puluille. Ai pitäisi noin vaan tehdä. No, sano Irkama, että ai saatte muuat ruokaa, kun meitä työntää joka päivä ruokaa. Nyt ne loppuu ja nää lokit syö näistä. Tuli hienoa video. Täytyy laittaa YouTubeen. Ei voi olla totta, tiedätkö, sinne ja kaikki. Ja ne loppuu kohtaan liikaa.